Hi guys, welcome back to my channel. Thank you for tuning in. So today we are going to be checking out another Finnish comedy, and the title says Kumeli, I-S-K-T-R. I don't know what that means. I really don't know, and I can't wait for us to check it out together. So kindly go like, share, subscribe. Please subscribe to my channel, turn on your post notifications so you don't miss out on any upload. And without further ado, let's go check this out. Tervetuloa jälleen mukaan Musa Visaan, tähän jännittävään musiikkitietokilpailuun, johon myös sinä voit osallistua. Esitelläänpä perinteisesti aivan ensimmäiseksi meidän illan studiojoukkueemme. He ovat itsenäisen Suomen kansallisen taistelujoukon rintama. Tervetuloa! Hyvät herrat, suoraan kysymykseen suoraan vastaus. Oletteko te natseja? It's going to be difficult for me to understand. Ei suinkaan. Me olemme Iskytr. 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 Kiitoksia, kiitoksia teille. Otetaan ensimmäinen musiikkinäytös. Wow, he sings well. But he has a good voice. I actually love his deep voice. I sincerely do love like his deep voice. Doesn't have a subtitle, so I really don't understand what's going on here. Jännitys on vastauksen aika, siis mitä musiikin facial and body expression edusti. Hyvät herrat, vaihtoehdot so ovat dingo, tango, jazz, joku muu, mikä. Ja muistattehan vielä, että oikeasta vastauksesta te voitte päästä mukaan kolmanteen maailmansotaan. Mikä on Iskytrin vastaus? Meillä on täällä kopissa nyt sokko enti. Vastaus on Kanada. Ja nyt hyvät katsojat on teidän vuoronne. Siis laittakaa oikea vastaus postikorttiin ja kortti tuttuun osoitteeseen, joka näkyy ruudussa. Kaikkien oikein vastanneiden kesken me arvomme aitoja. JP, ole hyvä. Kummeli CD-levyjä. Me tapaamme jälleen kahden kuluttua. Hyvää yötä. Maila. Okay, so guys, like I said, this does not have like a subtitle. So I really don't understand what this is all about. But I know you guys, I trust you guys to help me in the comment section. So please tell me what this is all about. Don't forget to like, share, subscribe to my channel. It means a whole lot to me. And share my videos. Thank you all for always sharing my videos. And I love you guys so much. I'll see you guys in my next video. Bye.